Tervepä terve. Fripaa kansa ja kaikki muutkin katsojat siellä. Minä olen Aarne ja nyt mä esittelen teille mun päki. Tätä oli kysytty. Lähdetään ihan puttiputtereista. Mä puttaan tällaisilla B-Linen B1-sillä. Nää on tosi tahmeita, tosi pehmeitä. Mä tykkään itse tällaisista. Nää on tosi kulutettuja, monta vuotta jo kulutettu, joten nää lentää pitkään hyppyputaatessa jopa 340 metriä joskus, niin senkin matka aika lailla suorana. Eli tosi hyviä. Sitten jos onkin vastatuulta tai muuten vaan pitää päästä vasuriin sillä puttityylillä, nimenomaan puttaamistyylillä, niin sitten mulla on tällainen extra soft linkki siihen tarkoitukseen. Ja tätä vähän harvemmin tulee ehkä päkistä otettua ulos, mutta joskus on sellainenkin tilanne aina radalla. Näitä en siis heitä ollenkaan, nämä on ainoastaan puttaamiseen tarkoitettu mulla. No sitten. Tässä onkin ainoastaan heittoon tarkoitetut putterit, joista ensimmäisenä ihan perus baseline sensei. Tää on todella kulutettu jo ja tää on sellainen alivakaa, millä mä heitän rystyllä tai foreilla flip-appeja. Ja sanotaan, että jos tätä yhtään kovempaa heittää, niin tää on sellainen kiekko, että tää kääntää niin kauan kuin tää lentää. Eli pikkuhiljaa koko ajan tekee sitä kääntöä ja jää viemään oikealle, jos rysty lähettää oikea kätisenä. No sitten mun kaikkein eniten käytetyt lähärikiekot, eli kaikki hyppyputista eteenpäin tonne melkein 100 metriä asti, riippuen tuulista ja tietysti aina ja pinnan muodoista. P3X, S-Linen P3X, näitä mulla on kotona lisääkin ja näistä aina pari on backissä ja tällä kertaa nyt on tää sininen vähän alivakaampi. Eli kun heitän flättinä, niin kääntää ihan vähän ja jää viemään oikealle. Eli ei todellakaan mikään sellainen flip-up-kiekko suoranaisesti. Sitten on suorempi tällainen valkoinen S-Linen P3X myöskin. Ja tämän sitten kun heittää flättinä, niin ihan siis se tässä on hauskinta. Ihan mitä matkaa vaan. Jos mä heitän tämän 40 metriä flättinä, tämä menee flättinä ja vähän feidaus. Mä heitän tätä melkein 100 metriä flättinä. Tää lentää flättinä ja sitten ehkä tekee sen pikku feidi. Mutta nää ei niinku kippaa. Siis mä en tiedä miten mä pärjäsin ilman tällaista kiekkoa backissä ja mä en ole vielä pari vuotta sitten heittänyt ollenkaan puttereita. Todella käytetyt kiekot. Sitten midari-osastolle. Mulla on ensimmäisenä täällä jopa tällainen vähän utility kiekko, MD3. Monet käyttää tätä ihan ykkösmidarina, mutta itselle tää on nyt niin kulunut C-Linen tällainen MD3, että tää kääntää koko ajan kanssa hitaasti ja jää viemään oikealle. Enemmänkin, että tältä ei niinku feidiä enää odotettavissa oikeastaan ollenkaan. Ja sitten mun kaikkein käytetyimmät midarit, eli mä heitän siis metodia midarina ja mulla on tällainen Lisoten signature metodi Shadow Titan tässä päkissä tällä hetkellä, koska onhan tää vaan niin hieno, että tää pitää olla päkissä. Ja toisena tällainen misprint metodi Neo Method. Nää lentää aika lailla samalla lailla, mutta kyllä niitä on aina hyvä olla pari päkissä, niitä lempparimidareita, omasta mielestä. Lentää siis suoraan ja feidaa aina. Luotettavia myös vastatuuleen. No jos sattuu olemaan sit niin kova vastatuuli, että ei enää meinaa luottaa mihinkään muuhun midariin ja pitää päästä vasemmalle, niin sitten on vielä tällainen myös utility taskussa oleva MD5, C-Line, ihan perustokki, todella ylivakaa kiekko. Sitten mennään eteenpäin kohti fairway-drivereita ja ensimmäisenä niin omasta mielestä varmaan yksi päki hienoimmista kiekoista, ellei hienoin. Eli tällainen Discmanian barstampilla oleva Glow FD3. Mulla on siis toinen tällainen Fantasy Doubles Simon Lisotte Signature kiekko myöskin. Molemmat Glow FD3 todella ylivakaita. Mä etän forella ja rystyllä kaikki haiserit, mitkä vaatii vähän pituutta, niin näillä oikeastaan, että nämä on niinku haiseri-irrotuksella olevia kiekkoja ja todella paljon käytössä. Sitten jotka on vähän vähemmän käytössä, niin mulla on tällaiset PD täällä. Molemmat C-linea ja yksi on vähän vanhempaa runia, ei siis todellakaan mitään ensimmäistä, mutta alivakaampaa runia, jotakin vanhempaa. Ja tämä on sellainen, että kun laittaa tämän flättinä, niin tämä oikeasti kääntää ja jää viemään. Ja sitten tämä toinen sininen, tämä on nyt jotain kymmenettä tai jotain uudempaa runia, joka on tosi ylivakaa taas siinä mielessä. No ei ylivakaa, mutta sanotaan niin, että tämän voi heittää ihan täysilläkin flättinä. Ja tämä pitää flättinä ja feidaa lopuksi, että suora ja
todella luotettava kiekko. Sitten, koska utility-tasku ei riitä pelkästään mun utility-kiekoille, niin käydään läpi vielä muutama tällainen, mitä mun päkistä löytyy kylläkin oikeastaan aina, kierroksella kuin kierroksella, niin on S-Linein tosi vanha hakattu DD2. Siis tää on sellainen kiekko, että mä en heitä tätä rystyllä ollenkaan, voi sanoa, vaan tää on forelle sellainen kiekko, että tää kääntää yli jostain vaikeasta paikasta, jos mä haluan päästä pitkälle, niin mä voin heittää tän sieltä pikku haiserin tai flättinä, ja tää jää viemään oikealle, tai niin vasemmalle, siis tietysti forella heittäessä oikeakätisenä. Todella hyvä kiekko, harvemmin tarvii, mutta silloin kun ollaan sillä metässä ja pitää päästä pitkälle, niin hyvä. Sitten talvella löytänyt päkiinsä tällainen Enigma Mystery Boxista. No, oli vähän aluksi sellainen, että onhan tämä aika alivakaa, mutta täällä olisi paikkansa kyllä kans forelle. Eli en heitä rystyllä melkein ollenkaan. Mulla on niin kuin erikseen tällaiset muutamat forekiekot. Ja tämä toimii todella hyvin sellaisiin perusässiin. Hallittuja ässiä saa tällä aikaiseksi. No sitten vielä hallitumpaa, S-Linein DD3. Rystyllä tai forella voi heittää kylläkin tätä, mutta sanotaan, että rystyllä heittäessä niin jää viemään oikealle ja forella tekee sellaisen nätin S:n. Ja tällä saa pitkiä sweeping-haisereita myöskin aikaiseksi, joten hyvä kiekko. No sweeping-haisereista puheen ollen, niin ainoa kiekko tällä hetkellä, mikä ei ole Discmania backissa, on tällainen Innovan Strike. Terveiset vaan Pyrylle. Siis uskomaton kiekko. Mä pääsin testaamaan tätä ja heti testin jälkeen oli sitä mieltä, että tällaisen mä haluan. Ja sainkin itse asiassa sitten juuri sen kiekon, mitä pääsin testaamaan. Eli sellainen kiekko, joka kääntää yli puolet lennosta, ainakin tuntuu siltä kovalla vedolla. Aivan sairaan kätevä johonkin tiettyihin metsäheittoihin tai johonkin sellaisiin, missä ensin pitää mennä suoraan pitkästi ja sitten oikealle. Mutta fore ei taitu sellaiseen. Todella kätevä kiekko. Viimeisimpänä, mutta ei todellakaan mulle vähäisimpänä, varmaan päki yksi tärkeimmistä moldeista kuitenkin, niin PD2. Näitä mulla on siis neljä eri vakausastetta. Ensimmäinen flätillä heitolla kääntää vähän yli ja tuo aina varmasti takaisin, koska siinä lukee PD2. Seuraava, vähän eri runia, näyttää kylläkin aika samalta, S-Linein PD2 myös. Pysyy flättinä, kun heittää flättinä, ei siis tee sitä pientä kaatoa. Ja feidaa. Tällä saa hyvin distansia myös pieneen vastatuuleen. Eli tässä on mun kaksi niin kuin, aika distanse kiekkoa silleen frisbeegolf-heittoon vaadittaessa. Ja sitten seuraava C-Linein PD2. Tää on nyt sellainen kiekko, että tätä harvemmin tulee otettua muuta kuin vastatuulella. Ja vastatuulta kuitenkin noilla radoilla tuntuu olevan aika paljon, niin silloin tää tekee aika saman kuin tuo edellinen. Elikkä normaalisti heitet normaalilla ilman tuulia, niin tää on nyt siis pari napsua vakaampi flättinä, niin feidaa nopeammin. Lentää ensin vähän aikaa suoraan ja kovalla feidillä. Todella luottokiekko. Ja no, sit on vielä vähän luotompi kiekko, joka on vielä pari napsua vakaampi. Eli ihan pakasta vedetty Lexa PD2. Siis tää on lusteri ja tää on ihan sairaan ylivakaa. Tää on sellainen, miten sitä sanotaankaan, meat hook. Se on se. Päki näyttäisi tyhjältä, mutta jotain puuttuu. Se on tää. Nimittäin mulla on vielä viimeisenä täällä päkissä tiltti. Miksi mulla on täällä tiltti? Onko tää tiltti vaan nyt sen takia, että mulla vaan pitää olla tiltti? Ehkä. Mutta tällä on kuitenkin myös käyttötarkoitus. Mä oon löytänyt sellaisia heittoja tai heittopaikkoja, että mun pitää päästä jonkun puun yli ja mun pitää tulla ihan suoraan melkein alas. Ja koska mä en heitä upsia, niin mä pystyn heittämään tän ihan normaalisti rystyllä puiden päälle. Ja tää tulee näin alas. Siis ei näin niin kuin frisbeegolf-kiekko, vaan näin niin kuin tiltti. Ja sen takia tää on mulla myös päkissä. Siinä oli mun muoviosasto ja mitä tältä muuta löytyy ihan nopeasti, niin mulla on jotlaava murmeli täällä. Osa tietää jo. Mikä se on? Se on jotlaava murmeli. Ei siitä sen enempää. Sitten taskuista, mitä muuta löytyy pyyhkeiden lisäksi, on lämmittelykuminauha. Ja ihmiset, lämmitelkää, please. Siis mä oon urheillut koko mun elämän. Ja tää on ensimmäinen laji, mitä mä oon harrastanut tai kilpailu, jossa lämmittelylle ei ole annettu ihan niin paljon mun mielestä arvoa kuin kaikissa muissa lajeissa. Ja
totta kai osa lämmittelee hyvin, mutta musta tuntuu, että tosi iso osa vähän pyyhkäisee sitä niin kuin kädellä, että ei se niin justiisee, kyllähän se siinä heittää se lämpiä. Mutta siis kaikki sanoo, että tietystikin vammat vähenee ja muuta, on sekin totta ja se on todellakin se ehkä se primäärinen asia, miksi lämmitellään. Mutta ajatelkaa sitäkin, että jos teillä on lihakset lämpöisinä, niin te heitätte paljon paremmin, koska teidän lihakset hermottuu paljon paremmin. Te puttaatte paljon tarkemmin, koska te voitte käskeä teidän lihaksia paljon tarkemmin. Joten en voi painottaa liikaa ja toivottavasti kaikki muutkin painottaa, että lämmitelkää vaikka te lähdette sinne ihan perus kasuaalikierrokselle. Ja viimeisenä niin juomapullo. Jos te haluatte juoda vettä ettekä muovia, niin ostakaa sellainen pullo, mistä ei irtoa muovia. Eli ihan perus juomapullosta, niin sieltä saatte vähän mukaan muoviakin, niin kannattaa katsoa minkälaisen pullosta. Mut siinä oli minun koko backin sisältö ja kiitos, että katsoitte tän ja toivottavasti tämä nyt vastasi teidän kysymyksiin, kun tätä oli niin paljon kysytty. Ja nähdään ensi videolla. Se on moro!